siellä pitäisi olla talossa, pitäisi olla. Ui! Mä aloittelen tosiaan. Kanssa synnyit tänne. No itse et ole myöskään mikään kaunis. Me ollaan tämmösiä, me ollaan melkein samannäköisiä Nikolan kanssa. Me molemmat tehtiin tämmöistä, me ollaan helkkariin ja sattuna kädet ja... Lukin vähän samanlaista. Eli tää on nyt sitten aikuisten Minecraft vai? Joo. Ilmeisesti. Okei, mitä mä voin tehdä? Mikä toi juttu on taivaalla? Se on mysteeri melkein. Se on vähän joo mysteeri, tota noin niin... Elikäs siis, miten... No tossa oikealla, kun sä katsot tota sun hoodia, niin... Sä näet siellä tosiaan tota noin niin... Kaikki tommoset sun niin kuin vesi ja ruoka ja heltti ja stamina ja... Painolasti ja... Sitten... Mä en tiedä mikä toi plussa on tossa nuoli, en ole ihan varma. Mutta sit kun sä, mä en tiedä mistä se menee, no en pysty varmaan opastamaan keyboardilla, mutta... Et mistä se menee inventoriaan. Joo. Rami löysi Ramin. Ramien kohtaaminen. Joo. Tää on tota noin niinku joo. Hyvä katsotaan, kun sä ihmettelet tota. Toi sun ilme, toi tyypin ilme silleen. On siinä näköä kyllä. Joku meillä oli kato, Henrillä oli Eeni, mut sitten Eeni, eikö Eeni kuollut tai jotain? Ja sitten yhdistettiin Rami tästä. Ja... Se kuoli, niin me otettiin sitten Rami vaihteeksi. Jaha. Oi että. Okei. Mikä tää on? Mikähän tää sitten on tämmönen... Se oli joku D-Lazar tai joku. Mikähän se viistana. Eikö tää on tää sama, mitä Jurassicissa on se tota, joka levittää näin? Läppinsä tosta naamatta ja sitten huutaa kovaa. Se mikä sinä, se läskiäjä kuoli niitä sinä Jurassic-kykkösessä. Kompy vai? Okei, mitä kannattaa parantaa siis näistä skilleistä? Mä oon tehnyt itse healthia, sit mä oon tehnyt vähän staminaa, sit mä oon tehnyt tota melee damagea, movement speedia ja fortitudea, mutta mä en tiedä sitten, että no, drink, ruokaa ja vettä ja tommosta ei oo oikein mitään pointtia appupata. Veittiä kannattaa myös, jos haluaa kantaa paljon tavaraa. Tortsi vai stone pikki? Kannattaa varmaan stone pikki ottaa. On varmaan kyllä hyvä ollut, parempi ollut joku ase sentään. Onks teillä tortsia? Joo. Niitä engrammeja saa aika nopeasti varsinkin alussa. Että stone headsetti vai speari? Vai campfire? Stone headsetti ehkä. Hatsetti. Onks teillä eri? Ai mitä eri? Niin näitä eri valintoja. Meillä on aika paljon erilaisia meillä aseita. Meillä on tyli level jotain 20 jotain. Niin okei, teillä on stone headsetti ja speari. Joo, meillä on kaikki about. Me voidaan kyllä antaa sulle kaiken näköistä. Joo. Siinä on just sitten... se, että... Oho, täällä tulee pimeetä. Mä kraftaan tohon tota... Rata mä toi. Tänne meidän... Mistä on tähän kivi tota jalustalle? Mä osaan nyt tehdä stone headsetin. Rupeeks mä vaan Minecraft-aloitus hakkaan puita paljalla käsillä ja tapan avuttomia eläimiä? Joo. Siitä saa leveleitä, mitä tahansa se tekee. Niin tällä tuli kylmä. Sä pelitte saat leveli, kun sä vaan paikallaskin tässä niin... Joo, mä huomasin, mä sanon äsken leveli. Täällä on kukkapurkki täällä. Siinä... Joo, me yritettiin kasvattaa sinne jotain, mutta... Me ei vielä opeteltu sitä kunnolla. Joo. Joo. Sitten kun on noissa kaikissa tommosissa dinosauruksissa sun muissa on joku leveli. Niin... Et sitten jos ne on niinku liikaa sillä puolella, niin sitten aina on tosi niinku isolevelisiä, niin kannattaa olla vähän varovainen, niin ne tekee damagea sitten aika mukavasti. Ja... Tää on kova tyyppi, pitää kaataa nyrkillä hakkaamalla puita. Ai niin, sitten, jos sä hakkaat niinku eri materiaaleja, puita tai kiveä tai tämmöstä, niin se riippuu, että mitä sä hakkaat, sitten niin saat enemmän niinku eri materiaaleja. Et esimerkiksi sä hakkaat vaikka tällä kirveellä hakkaa, sitten ne kyllä puutaa. Jos hakkaa kiveä, niin kirveellä saa
stonea niinku enemmän kuin jos ottaa tällä pikäksellä. Ymmärrän joo. Mutta tota noin niin. Joo. Konanissa se vaan on. Konanissa ihan sama juttu. Joo. Tätä nuotio hirveästi kai. Tiettekö, että tää on vähän hassua, kun toi Konanissakin sillä on semmonen niinku jalokivi tossa vasemmassa kädessä. Aha. Joo, ja se on niinku semmonen idea, että se on jonkinlainen maaginen vankila, että jos sä meet niinku pylonien tota välistä, yrität poistua alueelta, niin kuolet. Okei. Okay. Joo, mut siis... Tuntuu hyvin samantyyliseltä. Ilmeisesti tässäkin voi kuolla aika paljon. Joo, tässä on eri levelisiä niitä. Kaikkia siis käärmeet on pelottavimpia ja mitä me ollaan. Ja sitten toki ne, tota niin näissä me ollaan kokoisempiin osa-alueen. Okei, no ne voi olla. Joo. Ne talloo niinku aika nopeesti, mutta käärmeet on kummalla. Siis ne myrkyttää ja... Joo. Just ne seuraa niinku ihan helvetin kauan. Joo. Niin, toisen pitää pettää sieltä pakon, mutta toinen ampuu sitä niin joo, sit se on strategia. Mistä te haette ruokaa? Tai metsästätte? Metsästetään joo. Joo. Kalastaa. Me voidaan kalastaa, kun me ollaan. Sitten marjoja voi tietysti syödä. Marjoja voi myös syödä, joo. Käyttääks tuolla vastarannalla? Ei me vielä tuolla. Me ollaan tehty semmosia retkiä välillä. Mä muistaakseni mistä käytiin viimeksi. Me tultiin tuolta... Ootas nyt, me tultiin... Oliko se veikti, oli se, että paljon mä kannan? Joo. Me tultiin siis Eastistä, South Eastistä voisi sanoa. Joo. Tultiin sieltä tänne, niin tota, meillä on vielä tuolla tota... Westissä käyty. Mä voin koittaa tappaa meille joku kalaa. Pitäisikö me muuten koittaa tätä resettejä heti jossain vaiheessa? Niin kuin, että yhdistellään jotain marjoja ja lihaa ja tämmöstä. Ja... Joo, tulee toki. Tai keittoja. Joo, ne on oikein. No niin, täältä tulee kala. Okay. Se tulee syömään. Sannan se tapet. Okei. Okay. Se on iso. Mä en osu siihen. Ai se kuoli, okei. Okay. Saat saa raahattua sen. Mä träkkään. Joo. Siis toinen on syöttinä ja toinen kalastaa vai? Ilmeisesti niin se meni. Siitä saa ainakin, tästä saa haidia ja niinku raakaa kalanlihaa. Sitä pikäkseen, eikö se niin mennä, että... Oota, sä sait... Joo, lihaa sait olla pikäksellä. Ja... Haidia sait olla kirveellä. Joo, siis mä kirveellä löin sitä. Joo, se ei jättänyt haidia. Se ei jättänyt haidia, se ei saanut haidia olemassa. Ai joo. Mutta ainakin tässä, kun mä katsoin, niin se tuota... Siis tässä infossa lukee niin, että meat from bodies, stone pick. Okei. Okay. En tiedä, no, siis se heitti sillä lailla. Joo, kirveelläkin se otti kyllä lihaa. Vien nuotioon kalaa. Mä sain muuten Mio, hetkinen. Mites tota... Miten te tehdään niitä... Niitä metalli-inkotteja? Se ei ole mikään häpeä kattoo Wikistä, että miten asiat tehdään kun... Ja mut se on hauska, sillä on vähän niinku koittaa... Trial and error tyylillä tota noin, niin... Selvittää. No enpä tiedä oikein. Jos liian nopeasti selvittää, niin se on... Mulla on kokemus tästä peleissä. Kattoo liikaa infoa sitten... Sitten pelataan PvP-servereillä, missä muut tulee lyömään kivikirveellä päähän. No se ei oo hauskaa, jos on niinku... Tavallaan muut on parempia, niin sit ei mitään hauskaasti, mutta... Kun tässä ei oo semmoista vaaraa, niin...
tässä voi piereskellä. Joo, sä joo, se itse asiassa aika kakkaa välillä. Okei. Se on mitä enemmän syö, niin... Että lannotteena sun. Jep. Aha. Okei. Tää on näin edistynyt peli. Kyllä. Kaikki olet huomioon. Jopa paskuminen. Vähän niinku Red Dead Redemptionissa voi... Tota noin, niin sinä hevosen pallo putistuu. Joo. Kuinka lävimmässä tilassa. Joo, siinä on... Semmonen detaili. Uskomattomuus määrä niitä detaileja. Niin tota Nikola, mulle jäi vielä mysteeriksi, että toi Mortar and Pestle on... Mikä? Tää Mortar and Pestle. Joo. Joo, mennäänkö semmoselle tota... Noita valojuovia, semmosia pieniä valojuovia on jossain. Joo. Niin niistä ainakin viimeksi me saatiin ihan sikana expaa, että löydettiin joku semmonen kirja. Varmaan kans noita metsästystä kannattaa. Joo. Tuolla esimerkiksi jos kattoo tonne, mikähän ilman suhtuu. No tohon suutuun, mihin mun kasvot näyttää, niin tuolla näkyy tommonen, näet sä tommonen valojuova? Niin joo. Niin noin... Noista niinku saattaa löytää jotain tosi arvokasta. Joo. Vai olikohan toisen, missä me käytiin jo? Mikä? Siis Nikola. Siis käytiinkö me tuolla, niinku tuolla suunnassa jo? Tuolla on toi valojuoma näkyy tuolla. Joo, me käytiin siinä niinku ton obeliskin vasemmalla puolella valojuomassa. Siellä oli semmonen niinku... Dinosaurus tulee kohti. Explorer. Note. Katos! Onks toi... Hei, me kesyttää! Me voidaan kesyttää. Ota, sitä pitää... Toi nuija sitä... Mä menen lyömään nuijalla sit. Mulla on nuijaka. Jaa, se on niin rikki. Lyö sitä nuijalla. Se on kompy. Se myrkytti mut. Joo, ei mitään. Lyö vaan. Jätkä vaan lyö, me suojataan. Meillä on kilvet, me pystytään suojelemaan. Tänne se lähtee karkuun. Se oli lyhyt. Noin, sitten no niin. Laita se inventory jotain. Laitaan sinne ruokaa inventory. Laitaan sille. Syöks se marjoja? Mä en oo ihan varma. Mä en oo varma. Se pitäis... Good food to inventory, mut se ei. Noin. Pitääks sinne vielä laittaa? Nyt se kesyttää sitä taming 88.1. Niin pitää ottaa vielä vähän, niin sitten se pitäis olla kesytetty. Noin. Joo. Ja... Onks nyt siis... Se on Hentin ilmeisesti nyt. Joo. Näyttäis olevan joo. Sekin on level 6. Loistavaa. Se? Siis... Mä laitan Ramin seuraa vähän lähemmäs. Ja mitä? Ei, kun Rami nyt seuraa vähän lähempänä. Niin? Kun sitä distancea voi muuttaa vähän. Aa, niin sä puhut dinosaurukselle. Joo. Pystäköhän mä... Mut eikö ookin niitten lasien kanssa ihan real life? Oo. Real life Rami. Suunnilleen joo. Yeah. Joo. Ei mitään, lähdetäänkö... Mennään. Meillä on nyt 2 liittolaista tässä niin, mukana, niin nyt me ollaan jo voittamaton tiimi. Joo, Konanissa sai kaikkee kans suurpetoja itselleen. Joo. Ja sitten koittaa, meillä on niitä jotain satuloita ja muita. Sitten voi sammata niitä, niin kesytellä vähän. Jep.
Mihin suuntaan? Pitäisikö mennä... No, tuolla ainakin suoraan edessä, missä me ollaan menossa, näkyy yksi. Tällainen valo juova. Niin. Jossain vaiheessa täytyy koittaa tota Guardiania tuolla opeliskissa. Hyvä koittaa, että minkä paljon haasta ne tarjoaa. Kyllä ne saattaa aika hyvin. Täällä oli joku sellainen iso dinosaurus joku aika sitten, kun mä olin, mutta... Oli kyllä kasvissyöjä, ettei mitään hätää ollut. Me nähtiin tota noin, niin siellä meidän aloituspaikassa, niin sinne tuli spinosaurus. Se on kala. Ilmata. Leeds. Pysy me ottaa hetkinen, pysy me hakee onki. Mitä tarkoittaa leeds? Siis ilmata. Ilmata. Hei, mun selässä on ilmatoja. Toinen tässä. Ottakaa ne pois. Ottakaa ne pois. Mulla on kaksi ilmatoa. Mulla tulee neljä perässä. Joo, yksi nuoli tappaa sen. En mä nuoli. Mun seläs. Nyt mun ruudulla on liitsi. Se niinku... Apua! Kaks kuollutta. Mitä oot? Mä oon tässä. Mulla on ilmato selässä. Saat sä pois. Joo, mä otan ampua. Älä pysy paikalla. Mun jousipyssy meni rikki. Oota hetki. Hei, mulla on jousipyssy. Mä lyön sitä. Mitä? Kuolet sä? Se, joo, mä saan damakea. Ei, mulla on kans ilmata selässä. Ei! Noin saa pois. Mä en tiedä miten ne saa pois. Ne tulo joka puolella sitä. Aus. Ei joku, älä lyö mua enää, okay. Mulla menee health. Joku vois niin... Mä googletan. Joo. Eikä. Hyvä, kun voi ottaa kesken kaiken, kun viinomat on se tässä. Oh. Campfirella saa. Eli siihen pitää hypätä siihen campfireen. Hyppää nuotioon. No joo, varmasti lähtee kyllä. Oi paska. Kaikkea sitä on. Joo, pitää lähdä sitten ranimaan. Joo, sitten kautta taittaa sitä mallia myös mukaan. Campfire or cooking. Jump into the pumping fire, burning fire for a short time and the leech will then disappear. Joo, näin kävi. Vähän kivulias tapa, mutta toimii. Pysy siinä vaan sinne nuotiossa. Mä en ruveta... Siinä nuotiossa. Joo, sun selässä vie, että... Hetki, mä vedän health potion, että... Pysyn hengissä. Mä eltaan... Korjaa mulla yks koneäksinen. Nyt lähti toinen, jes. Niit. Oi. Rakentaa mitä. Mitä enemmän rakentaa, niin tavallaan vaan sit saa niitä leveleitä, niin tää on vaan tämmönen pikainen hypäelmä vaan. Niin, ja sit siinä myös se toi fast travel on vähän ongelma, kun jos sä fast travelät, niin sä tiputat kaikki sun itemit. Et me ei pelkästään pystytä niinku tekemään semmoista jotain suurta hienoa linnaketta, sitten aina tuoda sinne meidän kaikkia resursseja ja muita, niin nyt ollaan tämmösiä niinku väliaikaisia, tämmösiä pieniä rakennettu, että ehkä sit jos voisi jossain vaiheessa johonkin vaikka keskemmälle saada tai johonkin semmoiselle hyvälle päivälle rakentaa jonkun kunnon semmoisen. Pitäisikö tuoda toisella puolella yllisen järveä ja käydä mäellä on toi valopatsas? Joo, mä olisin käydä tuota noin, niin tsekkaamassa jossain. Vaikka nimittäin toi health potionikin menee tossa kohta jo. Mä voisin tehdä lisää. Ei se nyt sillä lailla ole akuutti, sillä se niin kestää vielä, mutta tuota... Toi kasveja. Haluaisitko ottaa sen kiinni jos vai... Tuo on aika iso. Käärme! Käärme! Ammu sitä vaan. Tehän maa. Joku puri mua ilmeisesti. Mä ammu sitä jousipyssyä. Joo, laittaa pidemmän. Mä osu siihen. Kuoli. Mun kippu hyökätään. Sami, tuele mua. Täällä on joku iso.
juoksee meidän. Lami, tee mitään. Lami! Hyökkäy sen kimppuun, mitä toi Lami tekee? Lami! Et! Mua kimppuun kimppaa, ei kuitenkin saada. Varokaa se äsken, se myrkkyy. Hyvä tanta sitä. Se on naaraspuoleinen, niin. Sopetanko me sen vai sainotaanko me? Se on naaraspuoleinen. Painu tässä, niin tota, mä ravin saa tosta. Ei, takana joku. Tapoin. Se oli level 21. Ei jää. Noin. Hyvä. Jos mä otan tota haidia tosta. Mitä on? Täällä on tota... Täällä on käärme. Tässä on joku ihan helkkari iso. Ramin takana. Tuleekohan se kiinni? Se vähän vaikuttaa siltä, että... Käärme! Toinen käärme! Ja mä voin ampua sen. Niitä on kaksi. Joo, ei mitään. Mä oon tajuta. Sami hyökkää! Toinen kuollut. Toinen kuollut. Molemmat kuollut. Joo. Tammot on myrkytä. Joo, sulla kestää vähän. Joo, se kestää vähän. Ei mitään. 6 tsekkaa. Joo. Meillä on muuten se Rami se haidi jo. Okei, ei tarvii ottaa haidia. Se... Joo, mä en mutta itselleni. Mä tarvii uudet saappaat. Mikä mua? Tuommoinen tässä edessä menee tuommoinen iso. Se on mörkö. Tää tulee vihaa löytyy tästä käärmeestä. Toivottavasti tykkäätte käärmeestä. Joo. Sehän on tunnistu. Oikein makoisena. Ravitse vaan. No sehän meni hyvin. Eikö niin? Hyvin. Joo, joo. Ihan... Ei kukaan ei kannakaan kuollu. Niin, kukaan, siis joo, se... Melkein kuolin. Mä menen takaisin sinne. Täällä on joku inventori. Hei, täällä on taas Delasar, tämän voit kans kesyttää. Joo, mulla on täällä tää yksi kesytettävä. Täällä on inventori. Joo. Katappas. Oi, se on myrkkynuolikin ja venkkejä. Mä sain... Ilmapuva Venom, loistavaa. Marjoja vitusti. Mm. Täällä on jousipys. Taas. Mulla on oma dinosaurus. No niin. Nyt on kaikilla joku. Mulla on kohta toinenkin. Oliks se Wandering pitää disaploida? Jee. Yeah. Nyt menee lujaa. Kyllä. Tää on tosiaan tällä Titanopolla oli sitten yks jousipyssy. Joo. Joo. No missä nyt menee? Nyt sä... Kään tota täyttää mun vesipuun. Sitten ilmanot ei tippuu. Se, hei, onko se Eemi vielä hengissä? Kuinka kaukana jotakin ottaa? On se täällä. Se oli täällä Nikolan vieressä. Sillä on... se mitä nukkuuko se vai siis? Mikä toi sydän tossa on? Se on naaras. Hei, mehän voidaan laittaa ne. Kyllä. Onko se ihastunut tuohon naaras? Naaras. Ei, Rami. Se nukkuu, jaa. Lisää raptorit, vai mitä nää? Niin olisikin suunnitelma. Eikö setkinen, tää on unconscious. Eemi on tajuton. Eemi on tajuton. Piraja, ui vittu, piraja. Oh. Nikola kakkonen. Mutta Ramin käyttäytyminen on vähän huolestuttavaa. Se ei suojellu mua tossa ollenkaan. Mitä laittaa? Silleen.
Tää naarasdinosaurus on komeemman näköinen kuin tää uros. Tuonne punainen heltta. Okei. Ei päästy hirveen pitkälle, mutta... Mä en tiedä, miten mä saan tän Eemin revattua. Vai tuleeko se itestään taju? Se on tajuton. Vai, ei kun se herää itestään. Okay. Joo. Ei kattokaa, että niiden heltit on sitten muuten ok. Joo. Rannata pitäis olla kaikki ok. Juu. Syötetäänkö niille vaan niinku... No kun mä en tiedä, kun siis... Ai meillä on Nikola kakkonen nyt täällä edes. Eiku joo, rannata ainakin toi... Nikola ykkönen. Jalkaa. En mä. Joo, nyt se on lihaa yksin. Niitä on aggression leveli voi niinku asettaa. Joo, kun siis mä olin vaikka laittanut sen passiiviselle, niin se ei hyökännyt ton käärmeenkin puolelta. Joo. Et tota, mä laitan niinku, että attack on your yks, target. Mulla on yksi haidi. Täällä on kohta joku dinosaurus orgia täällä menossa. Kato näitä. Todennäkin. Tonne, kaikki on ihan... Ne on sitten hihastuneita toisiis. Miks täällä on kaksi Nikolaa? Toinen on Nikola kakkonen. Niin. No niin, niillä on identiteettikriisi sitten. Joo. Eiku hei, onks ne eri sukupuolta? Noin female. Eiku ne on molemmat female? Joo. Etyn suuresti. No, se on sitten varmaan Nikolat ja sitten Kamille ja Eemin. Joo. Tehdään meille lisää näitä. Otetaan tehtailemaan vähän perhettä. Haluatko sitten jatkaa matkaa vai mitä? Joo, mun puolesta. Mulla ainakin nimittäin toi... Jatko se on vaan? Mulla on toi... Mulla on siis se, sitä Heidia helvetti on, niin tota... Joo. Ei estyin tarvita niinku enempää sen smelterin tekemiselle. Mutta mennään nyt kumminkin tsekkaamaan, jos... Mikä se oli se... Valo lähtee tässä. Nikola se... Tota niin... Behavior, et se ei niinku finishaa sitä vaan se. Tuli se joku attack... Voimmeko enable attack... Niinku down target. Tuo Nikola! Ne, eiku jaa, oho! Se ruumis katos. Nikola söi se. Nikola söi se ja jätti kakkaa. Okei. Okay. Let's go. Mikä vittu tuo menee tuo pidemmälle? Käärme. Eiku toi etana. Etana menee tossa. Oo, hei mielekkä tommosta. Nyt otetaan se tappaa sitten. Se on level 20. Wild Agatina. Katos. Mä en vaikka pampunaan sitä vähän. No se oli... Niin. No se on... Sitä tota ees tuhoamaan. Hetkinen. Pitäisikö se antaa tulla ulos sieltä ja sitten ampuu sitä? Onko sinne taktiikka? Wild. Katsotaan, jos se tulee sieltä. Ei se, no mennään vähän kauemmas. No. Vieläkö se on kuoressa? Joo. Pitäisi jollain kovemmalla varmaan rikkoa sen kuori. Jos sen kurkistaa sen pään, niin mä voin puistella. Paska.
Tulee muuten heti jo paitaa. Ihan paitaa. Joo, nyt se lähti, nyt se lähti. Miten se? Se työntää väliin, ei pysty. Se vaatii jotain next level juttuja. Niin se on level 20, se on vähän beefimpi myös. En tiedä. No. Ihan miten vaan. Haluaisitko koittaa kaataa tommoista isoa vai onko meillä edes tarvetta semmoisille? Niin. Tuo voi olla vähän vaikee. Hei, onks toi käärme tuolla? Mikä toi pomppiva tuolla kaulassa? Näyttää sammakolta. Kyllä sammakko tai joku. Joo, se on sammakko. Katoppas, meidän semmoista muuten tapettu. No kai, se on kerta ensimmäinen. Pitäisikö semmonen? Se voi olla... No joo, mikä ette. Katsotaan, että se ettei ilma tottuu. Tulee kohti. Se tulee itseasiassa tänne. Tulee. Mikä mua on? Minä. Sä oot vai olla? Teit Henry. Sä olit tiellä. Sillä on melkoinen kieli kyllä. You've been tranquilized. Se myrkky varmaan joo. Joo. Nikola tota tais... Joo, taas. Mutta eikö sen inventorissa nyt oo sitten? Meneekö se sen inventoriin sitten? Sitä olikin varmaan siellä. Mä taisin pyörtyä. Taas. Taisi myrkkyä. Joo, sillä oli melkoinen... Joo, sehän sulla tota on muuten kilpi. Mä dräkkään sitä. Joo, kilpi olisi ihan kiva. Kilpi vois olla rauhassa. Raahataan kuin vierasta sikaa. Tälle ensiapu paikalle. Nois. Kaikki ok. Kaikki ok. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Joo. Silloin muuten tuolla Nikolalla oli jotain armoria sen inventorissa, että siitä saa ainakin armoria, niin voi korjata sen armoria sitten. Joo. Sitten se menee disable only target. Mistä se behavior tulee? Tai se on enable only target conscious tai disable only target conscious. Niin kuin vasemmassa alakulmassa. Okei, siis mä painan E-tä. Tähän tuli joku helkkari itä. Se ei se ainakaan tallu meitä. Se on kasvissyöjä. Siis, eli miten sen saa? Behavior... Onko se toi disable only target conscious? Vai enemmän? Mistä se, siis jos on disable, niin sit sulla on se päällä jo. Okei. Okay, tää on tajuton, niin mä en pääse sen takia. Vielä toista syksyä. Eli se pitää olla disable. Joo. No Eemillä on disabled. Nikola 2. Nikola 2. No niin, nyt se heräsi. Nyt se on kans. Joo, nyt se on Nikola 2. Behavior ja... Oliko se enabled sitten sillä Nikola 2? Joo. Sakas uudestaan. Okei, no se oli varmaan sitten Nikola, joka söi sitä tota... sitä käärmettä. Eli behavior piti pistää mihin? Attack your target, ei. Vaan. Mä laitoin ite attack your target. Niin sit se auttaa niinku sua henkilökohtaisesti. Tässä tällä Nikolallahan se on enabloitu toi only target conscious. Joo, mä pistän kans sen. Siis pitääks se nyt olla enable vai disable? Siis se pitää olla enable, että se lukee disable. Joo, nyt se on enable. Eli se pitää olla enable. Joo, koska sinne pitää lukea disable. Joo. Kyllä. Okei, no niin. Nyt se on nyt ne on disabled. Noniin. Jees, mennäänkö? Joo. Jees. Hei, siinä on taas sen tornin luona tuossa mäellä, niin... Joo, kato, se on tullut siihen. No niin, sitten joo. Mennään vaan. Onks meillä kaikilla niinku... muuten... Joo. Kaikki on pieni ok. Edessä joku äänennäköinen. Joo. Näkö. En tiedä, onko siinä toi mikään. Se on musta ja siinä on keltaisia täplejä. Hei, mitä? Mitä nää on? Joku pieni. Wild. On tommosia pieniä paskoja. On tommosia
Wild Fee, ei ku... Ne on pentuja! Hei, ne on pentuja! Älä tapa niitä! Ei oo pentuja. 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 Siis ei noita meidän pentuja. Mä katsoin, että ois ollut yli jotain pentuja tänne, vaan ei. Jäi siihen niinku mun viereen, niin mä luulin, että seuraava. Nää on joo, nyt siis niitä, jotka oli pahoja Jurassic Parkissa, siis kirjassa, okay. Ei leffassa. Okay. Oli leffassakin. Nää on jumalaa kom... Tuu lisää, varo, sun vieressä. Mä yritän näitä... Mä pistän lihaa, niin... Joo. Pystyykö tätä jakaa mitenkään, niin? Oho. Hei, tuossa mun... Mä oon tota... Nikola tappoi sen taas. Piss. Heidi. No mä sain Heidiä tästä yhdestä. Aha. Okei. Okay. Mä olin... Mä tapan tommosen... Sitä. Mä tapan tommosen ison... ...mörän. Joo... Toi varmaan aika hel... Niin... Katoitteko te sen suuta? Joo, se on aggressiivinen. Ei, katos joo. Siinä on isot sapelihampaat. Me saatais meidän... toisaalta... Koetaanko me? Joo, se pyssyllä saatais ehkä. Hei, te ammutte, mä otan tota sen mätäkin niinku vastaan. Mä ammun. Okei, okay. Sano sitä. Se on level 1, se on helppo tappaa. Se juoksee vaan pakkoa. Jaa, vittu. Ei, se on tossa välissä, se jumii. Tai kuolla. Ei kuolla, nyt se kuolla. Joo, ne. Ja joku ei, söi sen voi. Taas. Siis ne... Miks ne syö sitä koko ajan? No siis onks se sen takia, kun me hyökkäämme, ne hyökkää niin... Ei, tai sitten jollakin on toi... Joo. Tää talloa pitää kaksi sieltä. Bääh. Saitte sitten ne jutut? Ei. Se ne oli finishes. Niin. No, mutta saitte sen niinku... Ei. Inventorista sitten jotain. Katotaas, kenen kuka sen finishes? Niin. Nikola vai? Kosella ei oo mitään. Ramilla on Heidiä. Eemilläkin on Heidiä. Täällä on lihaa täällä. Nikola. Se voi olla myös ne pikku kompi. Rami, mitä sä teet? Miksi Rami hyökkää senkin? Heidi on ihan reilusti tuolla Nikolan inventaarissa. 58. Mitkö? Siis... Hetkinen. Miten? Joo. Mä teen vaan vähän muudet sieltä. Ramin kohdalla. Mikä toi ääni? Dodo. Ai tämmönen... Dodo! Ice Age. Joo. Miten ton saa jaettua ton stackin muuten? Ai siis... siis siirrän oikealla ja split half. Joo. Ei, Rami! Mä oon jotenkin tappu sen. Mitä te täällä kannattaa antaa? Voidaan antaa marjoja sille. Mitä? Ai niin, mä en pysty antaa näille ruokaa. Jostain kyllä. Annetaan kyllä semmoista paskaa kanssa. Okei, se Dodo kuoli. Siis miten mä pystyn ruokkiin tätä? Tolla. Ketä sä yhdessä tuolla? Tätä Dodoa, ole. Dodosta tuli yllättävä. Nyt se hyvin Heidiä tuli. Eikö nyt se pitäis olla? Se, joo, nyt se on sun. Yes! Ihanaa! Yes! Yes! Okei. Oi. Ota se jotain nimeä, hetkinen. Oi.
se juttelee sulle. Jönnä. No niin. Viimeinen ne on. Okei. Se seuraa sua katseella. Oh, mä oon silleen, kun se on sen behavior, että se, jos tulee fight, niin sä tee pakoon, niin sitten se ei kuole. Mutta... mä tapoin tosta yhden tommosen... Mä en tiedä mikä se oli, mutta siis toi Eemi meni finishaan se. Joo. Et siis behavior... Eli pitääks tää sitten olla enabled, only target conscious, elikkä se niinkun, en mä tiedä, joku muu saa laittaa sen, mä en nyt oikein tajua tästä. Oota hetki, mä otan tälle eka, niin mä katon kohta sitä. Stance. Mä otan, että passive ja flee, niin sit se tee pakois, tulee fight. Yes. Mä nyt vuodelta tulee yks iso. Mä kyllä liikkuu vähän erikoissa paikoissa noin. Joo. Niin mitä? Eikö niin se behavior? Niin Eemi meni finissaan yhden tommosen. Kyllä mä tapoitussa äsken. Hei, tossa, olisiko tossa? Harvest settings, disable resource harvesting. Tai disable victim item collection. No se voi olla päällä toi Victim Item Collection, mutta Disable Resource Harvesting voisi laittaa sen pois. Niin nyt sen ei pitäisi mennä ainakaan kenään tätä resursseja siitä. Mä pistin tälle Nikolalle sen sama. Joo, elikkä nyt mä uskoisin, että se ei kerää, niitä. Mut siis se kerää niinku, jos me kuollaan, niin se kerää meidän niinku, inventorit. Mut hei, tuolla on Dodo tuolla rannassa, jos joku haluaa itsellensä Dodon, niin joo. Tuolla rannassa on. Nyt tuleeko he eläin tarhalta? Jep. Joo. Se oli sille marjoja, niin sitten mä olin sain marjoja sitä. Okei. Okay. Hei, tuolla on toinen Dodo kanssa, toinen punainen. En viisi haluat itselle. Okay. Joo, tää hyvin niinku... Oi. Mikä ton Dodon nimi on? Ei, kenen? Mun vai? Niin, sun Dodon nimi. Mulla on viimeinen meloni. Onko sä Henninä nyt aiheeksi? Okay, mä jonkun niistä. Joo. Mä läppäsin kohtaa semmoista. Hei, kattokaa! Niitä voi kantaa! Ui. Oota. Tää syö marjoja. Hei, onks teillä... Onks teillä marjoja? On. Mulla ei oo enää. Mitäkään marjoja mä en muuten saa. Mä en tiedä, miten tää tiputetaan. Oota, miten mä tiputetaan? Kiiren oikealla ja drop. Niin, mutta kun niin Dodo. Miten mä tiputan tähän? No hei, mä kerään tosta viestä. Joo. Mä otan toisen. En mä pysty ottamaan. Miksen pysty... Ja mä en pysty ottaa mitään asetta. Okei, vaan vasemmalla itsessä. Se piti heittää. No niin, nyt se on mun. Ostetaan. Sulla on level 18, Dodo. Ai.
Nice. Ei, se on tämmönen punainen. Sorry. Näyttää mielenkiintoiselta. Se tiputtaa muuten kunnon paskoja. Noin. Joo, mä oon huomannut kans se. No varmaan kun ne syö niitä meloneita. Niin. Tota... Niin, miten mennä siis... Hetkinen. Tässä edessä on nyt joku, ja sit tuolla... Tästä takana on kanssa joku. Onko mitään preferenssiä, että minkä haluttiin mennä? Lähimmälle. Vai onks toi se, missä me käytiin jo itseasiassa?